Camera! Musiikki! Yksi, kaksi, sulle tuli faksi. Meitä on vain kaksi. Eikä muita me tarvitakaan. Yksi, kaksi, Faikki! Sulle tuli faksi. Rauhassa, rauhassa. Kato, vedät sen tälleen. Action! Yksi, kaksi, sulle tuli faksi. Meitä on vain kaksi. Eikä muita me tarvitakaan. Yksi, kaksi, sulle tuli faksi. On se nykyään helppoa, kun on nopea DNA-netti.